Säkylän kunta ei salli vapaata taiteentekoa, vaan poisti ammattikuvataiteilijan yhteiskuntakriittisen taidekohteen sivuiltaan. Poisto on laiton. Oikeuskirjallisuuden mukaan valtiotakaan häiritsevää taidetta ei saa rajoittaa, mutta mitäs voin? Kun ajo-ohjeita ei ole, kerron 2 vaihtoehtoista tapaa saapua Pelimannimäelle. Etsi autosi konepelliltä linnun paska ja seuraa ohjeita. Tässä on kakkostie Helsingistä Poriin. Valtatie 12 Huittisista Raumalle. Tämä on Köyliönjärvi, Ilmijärvi ja Pelimannimäki. Jos Säkylän lokki on kuitenkin ruilauttanut sinun päähäsi ja konepelti on puhdas, voit tulla taksilla Säkylän keskustasta. Surrur, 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 hurrur, hurrur, surrurur. Katso www.pelimannimaki.com ja kerro, onko lainvastaisen poiston syy oikeasti sienifunes-video vai kotisivujeni napit, pakkolunastukset, vanhusten sidonta ja vaippahoito ja niin edelleen. Ärsyttääkö Säkylän kuntaa se, että Pelimannimäen kuntaan pääsee lahjomalla? Asiantuntijoiden mukaan sienifunes-video on humoristinen taidevideo, jossa ei ole seksuaalisuutta eikä eettisiä ongelmia. Myös sisältövaroitukset olivat kunnossa. Tässä keskustelu on vapaata. Säkylän virallinen vastaus on kaikissa asioissa aina sama. 100 syytä.